niin, nyt laitettiin autoparkkiin ja lähdetään Kaljakuppilaan. Turmasta sitä pitää pitkin yötä niin Kaljoille kuskata. Sillä alkoi taas jonkunnäköinen pulimenokausi. Selkä on kappaleena ja näin me sitä parannellaan. Tuossa on Kuppila mihin mennään. Pulihuone. Tuttu paikka Timolle. Siellä on ennenkin haettu uutta nousua tai laskua. Tuossa nyt katsotaan. Ensimmäiset puliukot tulee vastaan ja heti ovesta astaa sisään. Katsotaan tuleeko turpaa vai miten käy. Tuossa on kamera päällä. Etis saatana pöytä. Peräävä. Tää on saatana kämppä täynnä puliukkoja. Ei vittu, että mulla vituttaa. Mä oon kolkkasaamelainen ja tein niitä käsitöitä. Mullakin on vasta toinen helja. Tulee nyt se kamera helvetti, siellä ihmiset kattoo. Se on helmikirjautu. Aivan. Otetaanko tässä näin? Voi Jeesuksen vittu, täällä nyt on kuljettu Törmäseen hampuusikierros. Ensin aloitettiin oluthuoneelta, sitten mikä perkele se oli Törmänen? No päätettiin reissu tonne Roippariin Roiklubille. Se oli kyllä ehkä kaikista puliukoja ja hampuuseen mesta, missä on koskaan käynyt. Voi vittujen kevät. Hirveitä lehemiä ja noita akkoja jopa. Siellä liikuskeli, eikä nyt juuri 4 normaalia ihmistä näin koko reissulla siellä. Ja Törmänen oli kun kotona. Mitä sä huijut sä sanoit? Ollaan sitä McDonaldsin puliukkokaistalla nyt ja vituttaa kaikkinensa. Törmänen ihmettelee, että mikä siinä on, että kun ei viihdy. Minä en ihmettele. Jaha. Näin me lähdetään jotakin tilaamaan. Törmäsellä on puliukko hikka ja luultavasti ei onnista tilaamaan sitä yhtissä. Miten tätä käytetään tätä autokaista? Tilaat. Mistä tuo saa tuo ikkuna auki? Ei vittu tää toimii. No tää siihen Törmänen otat. Miten tää toimii tää vehe? Tervetuloa autokaistalla, saisimme tilauksenne. Hei, 1 Big Mac-ateriaa ja kerropa kaveri mitä sinulle. Big Mac hampurilainen ilman sulakurkkaa. Ja sitten toinen pelkkä Big Mac hampurilainen ja ei suolakurkkua. Joo, tuliko sama lasku vai erikseen? Sama laskun. Kiitos. Mikä juoma tulee tuohon aterialle? Kokis. Joo. Saako olla muuta? Ei muuta, kiitos. Kiitos. Samoin 12 € ja toinen luukku, olkaa hyvä. Selvä. Tää vielä satana tuijaat sillä perkeleen kameralla. Voi vittu, että vituttaa. Kaivapas tää pörssiä nyt, niin saadaan ne puliukkohampurilaiset lunastettua. Voi vittu. Ymmärräksä? Joo. Joo. Nää juuri muuta hauskaa toisessa. Kameralla tuijaaminen. Nää oli sen tämmöstä. Mulla ei sitten riitä mikään. Joo. Mitäs tässä nyt vielä vois kertoilla? No niin, nyt saa kohta hampurilaiset sieltä. Ilmaisu. Terve Big Mac-ateriaa ja 1 Big Mac hamppari. Joo, kyllä, näin oli. 12 €. Haluaisitko kuittia? Ei me tarvita. Kiitos. Pieni hetki, niin mä pakkaan.
Yes. No se ei varmaan riittää, jos se tuijaa vittu siinä vehkeellä. Ota siitä omasta